One of the boys found this inside. What do you think is on it? I see one goddamn fucked up horror picture. Vuonna 1979 pornonäyttelijä Maxine Minks matkaa tovereineen maalle kuvaamaan aikuisten elokuvaa. Tarkoituksena lyödä rahoiksi kotiin videomarkkinoilla. Joukko vuokraa yösiään vanhan pariskunnan Howardin ja Pearlin maatilalta. Tarkoitus on kuvata leffa heiltä salaa maalla, kun ollaan hyvin konservatiivisia seksin suhteen. Asiat alkavat kuitenkin mennä todella pahasti pieleen, kun Maxinen ja muiden puuhat paljastuvat Pearlille. Yöstä tulee todella verinen ja kammottava. X on elokuva, jonka kävin katsomassa huvikseni itsekseni, koska näin siitä paljon kehuja netissä ja slasher-genre on pikkuhiljaa saanut mielenkiintoni kaapattua. Tykkäsin elokuvasta todella paljon, mutta en alun perin aikonut tehdä siitä videota. Mutta kun tuossa selasin tämänhetkistä top 10 listaani vuoden 2022 elokuista, tajusin sijoittaneeni sen peräti kolmanneksi, Screamin ja Pahanhautojan taakse. Joten tuli siihen tulokseen, että pakkohan tästä elokuvasta nyt jotain on sanoa, sillä slasherin ystäville se voi toimia erittäinkin hyvin. Heti ensimmäisenä elokuvasta pisti silmään muidenkin kriitikoiden huomaamat yhteydet 70-luvun slashereihin, tarkemmin sanottuna vasta näkemääni The Texas Chainsaw Massacre-elokuvaan. Kuvassa on samanlaista karkeutta kuin kyseessä elokuvassa, ja molemmissa saavutaan syrjäseudulle pelottavien junttien armoille. Myös X-hahmojen ajama pakukanavoi kuvastollaan todella vahvasti Texasin moottorisahamurhia. Mutta positiivista X:ssä on se, että se ei referensseillään karkota katsojaa, vaan enemmänkin antaa lupauksen tulevasta mäiskeestä. Tuon lupauksen X lunastaa mallikkaasti. Elokuvan kauhuelementit ovat toteutettu todella mallikkaasti. Tutun kuvaston ja tunnelman kautta katsoja pääsee herkästi jännittyneeseen tilaan. Arvostin myös sitä, miten taitavasti elokuva kainostelematta pohjustaa tulevia ongelmia. Heti kun tapaamme Howardin, tiedämme, että tästä tulee ongelmia. X ei yritä teeskennellä olevansa menossa yhtään mihinkään suuntaan, mihin kauhuelokuvan katsomaan tullut ihminen ei odottaisi, ja silti se sai minut hypähtämään ja huudahtamaan teatterissa parikin kertaa. Erityisesti minun teki vaikutuksen hetki, jossa elokuva tuntui tarkoituksella laittamaan huomion ruudun toiseen laitaan, ihan vain säikyttäkseen minut sitten toiselta puolelta. Samoin myös tappoja tai kipuja ennakoivat kohtaukset olivat loistavia. Näemme maassa olevan naulan hyvin ennen kuin hahmo siihen astuu. Näin katsoja alkaa jännittää saman tien tulevaa kipua, ja kun hahmo siihen naulaan osuu, vapautuu jännitys oikein inhalla tavalla. Itse tapot myös ovat elokuvassa erittäin toimivia. Ohjaaja-kirjoittaja Ty West ei pidättele yhtään, vaan ottaa ilon irti väkivallasta, mitä esittää. Heti ensimmäinen tappo kertoo, miten Ronskiin suuntaan ollaan menossa. En halua spoilata yllätyksiä, mutta se, mitä tapahtuu, on todella häirintyneen tuntoista. Tappajan motiivit tuntuvat aluksi niin uppo-oudoilta ja epämääräisiltä. Sitten kun siihen päälle laitetaan hirvittävä teko, missä uhri kituu ja verta roiskuu, niin kauhu on saavutettu erinomaisesti. Koska elokuvan päähenkilöt kuvaavat pornoleffaa, on seksi totta kai tärkeä osa tarinaa. Taives tuo oivalla tavalla hieman nykyaikaista progressiivista elämänkatsomusta hahmoilleen. Arvostin todella paljon keskusteluja, mitä hahmot käyvät siitä, kuinka seksin ja rakkauden ei tarvitse olla toisiinsa sidottuja, ja sitä, kuinka ihmisen kannattaa nauttia tarpeidensa tyydyttämisestä aina kun voi. Samaan aikaan myös nähdään hiljaa hitusen puhetta siitä, miten miehet saattavat käyttää tällaisia ajatuksia hyväksi tai osoittautua tosipaikan tullen tekopyhiksi. Totta kai näemme myös, kun hahmot tätä pornoaan kuvaavat. Mukana on ihan hauskaa kömpelön pornojuonen menoa, ja elokuvan tähdet ovat ehdottomasti miellyttävää katsottavaa. Mutta itse seksi oli saanut olla vielä hitusen ronskimpaa. Kun miettii, miten pitkälle elokuva menee väkivaltansa kanssa, olisin toivonut myös seksin olevan mielikuvituksekkaampaa. Nyt ruudulla näkyy lähinnä perusasentoja, kun hahmot puuskuttavat toistensa päällä. Elokuvaan olisi sopinut railakkaampi ja vielä vapautuneempi otet näissä hetkissä. Myös hahmojen luonne ja arvot olisivat korostuneet näin paremmin. Ei tule kenellekään yllätyksenä, että maalle sijoittuvassa slasherissa nähdään myös aivan päinvastoista näkökantaa. Heti elokuvan alussa näemme otteita televisiossa saarnaavasta papista puhumasta, mitä ikinä voi pappien seksistä huutavankaan. Mutta mielenkiintoisen X:stä tekee se, ettei se tunnu sortuvan perinteiseen, jos harrastat seksiä ansaitset kuolla viestittelyyn, mitä jotkin slasherit saattavat implikoida tahtomattaankin. Elokuvan myötätunto on koko ajan sen päähenkilöiden puolella, ja näiden kuolemat tuntuvat usein siksi raskailta.
X kuvaa sitä vahinkoa, minkä konservatiivinen pidättäytymiseen perustuva seksuaaliopetus johtaa. Elokuva näyttää, miten tämän luomat paineet saavat ihmisen mielen murenemaan. Toisissa se tekee vihamielisiä ja aggressiivisia, toiset taas lähtevät ylikompensoimaan. X tekee tästä mielestäni erinomaista työtä, saaden katsojan pohtimaan tätä kulttuuria kaiken kivan kauhun keskellä. Elokuvan päätähti Mia Goth tekee X:ssä tuplaroolin. Hän esittää päähenkilö Maxinea sekä vanhaa Pearlia todella vaikuttavassa mummomeikissä. Tiesin tästä etukäteen, mutta Goth tekee sen verran vakuuttavaa työtä, että unohdin asian kokonaan. Hänestä loistaa erinomaisella tavalla Maxinen kapinallisuus ympäröivään maailmaan kohtaan ja tämän tarve vakuutella itseään omasta arvostaan. Pearlissä hän taas saa upean rahnaisen vanhuksen. Elokuvan meikkaajien kanssa hän onnistuu luomaan samaan aikaan surullisen että karmivan hahmon, joka vaikuttaa siltä, että pienikin kosketus hajottaisi hänet. Tällä tavalla elokuva myös pitää katsojan jonkin aikaa arvailemassa siitä, miten murhat lopulta lähtevätkään liikkeelle. Muista elokuvan tähdistä haluan nostaa esiin jo tämän vuoden Screamissa ilahduttaneen Jenna Ortegan. Hän esittää Lorrainea, joka toimii mikinkantajana pornoryhmälle ja seurustelee elokuvan pornoa ohjaavan miehen kanssa. Ortega tuo joukkoon sopivaa herkkyyttä ja ulkopuolisen perspektiiviä. Hän on joukosta konservatiivisin, mutta ei negatiivisella tavalla. Enemminkin hän ei ole vielä päässyt juttelemaan pornoa tekevien ihmisten kanssa. Hänen uteliaisuutensa ja kasvunsa elokuvassa olivatkin todella mielenkiintoista seurattavaa. Jopa siinä määrin, ettei minua olisi haitannut, vaikka elokuva ei lopulta olisi ollutkaan slasheri, vaan kevyt draama amatööripornosta. X:stä on tulossa esiosa, joka kertoo Pearl-hahmon tarinan ja kantaa tämän nimeä. Elokuva on kuvattu heti tämän perään. Henkilökohtaisesti en tiedä, onko hänen tarinassaan mitään, mikä olisi jäänyt kaivertamaan itseni tämän leffan perusteella. Mutta toki jos Ty Westillä on elokuvaan hyvä idea ja se on viihdyttävä, niin mikä ettei. Kyllä tällä leffalla ansaitsee minut toiseenkin näytökseen. Kaiken kaikkiaan X on todella viihdyttävä slasheri. Se tekee kunnian genren alkuajoille, mutta on samaan aikaan relevantti aiheeltaan. Siinä on sekä mehukkaita tappoja, että jotain pohdittavaa kotimatkalla. Yksi alkuvuoden parhaita leffoja. Parhaita on myös teidän positiiviset ja rohkaisevat kommenttinne. Kiinnostaako X teitä ja mikä on teidän suosikki slasherinne? Kertokaa painettuanne peukkua, tilanappia ja kelloa. Rakkautta ja kunnioitusta kaikille, erityisesti seksityöntekijöille.